Tervetuloa Paulin pakeille. Tämän kertaan vieraani on Minna-Maria Aholainen. Tervetuloa. Kiitoksia. No, mistä sun henkinen kehitys alkaa? Että minkälaisia kokemuksia sulla on lapsuudesta? No joo, mä oikeastaan mietin, että mä oon ehkä ollut koko ikäni tietämättäni aika henkinen, tai lapsena on aistinut tosi vahvasti erilaisia energioita, että jos on mennyt vaikka huoneeseen, niin oon pystynyt niin kuin sanomaan, että millä tuulella ihmiset on. Ja jos joku on ollut vaikka tosi surullinen, niin mä oon pystynyt näkemään sen maskin taakse tavallaan, että mä oon tiennyt, että tuolla ihmisellä ei ole hyvä olla. Ja sitä kautta ehkä osannut sitten myös sitä omaa puhetyyliä tai käytöstä niin kuin mukauttaa. Ja se herkkyys on niin kuin tullut jo sieltä lapsesta asti. Ja sitten mun vanhemmat liittyi helluntai-seurakuntaan, kun mä olin ala-asteella. Ja siellä toki on kaikenlaisia erilaisia kokemuksia, yliluonnollisiakin kokemuksia, että on vahvasti tuntenut eri energiat paikalla ja saanut myös ihan lapsena, mä muistan yhdenkin kerran olin kaupassa isossa marketissa ulkomailla ja hävitin sitten vanhemmat siellä ja olin aika hätääntynyt, että mä vaan sanoin niin kuin tonne yläkertaan, että nyt tarvitsisi apua, että pitäisi löytää vanhemmat, niin ihan kuin salama kirkkaalta taivaalta, ne vanhemmat ilmestyi siihen sitten saman tien ja olin vaan sille, että kiitos, kiitos, kiitos. Kyllä, kyllä. Kerroitko sä näille ihmisille, että miksi sä oot surullinen tai vastaava, että toitko sä ilmi, että sä aistit heidän energiansa? En, koska mä jotenkin ajattelin, että se on heidän semmoinen, niin kuin, että he ei halua sitä, että mä tiesin milloin he haluavat, että sitä niin kuin jaetaan tai ei. Mutta mä jotenkin tiesin myös jo lapsesta asti sen, että se mun läsnäolo hoitaa heitä jollakin lailla. Miten sä saatat semmoista tietää? En mä osaa kertoa, mä vaan niin kuin sisäisesti jotenkin aavistelin sen ja tiesin, että he on siinä mun lähellä, niin se jotenkin lohduttaa heitä. Kyllä, kyllä. No miltä se pienestä lapsesta tai koululaista tuntuu? Mä olin itse aika surullinen lapsi monesti, mutta se ei liittynyt mitenkään, että mulla olisi ollut surullinen elämä, vaan mä jotenkin tosi vahvasti ne muiden tunteet otin itteeni. Ja hoisin, että ne tavallaan ei tietenkään lapsi ei ymmärrä niin sillä lailla sitä, että ne ei ole hänen omiaan, mutta että sitten jossakin vaiheessa se ehkä näkyy sitten siinä, että alkoi tulla semmoista nuoruuden ahdistusta myöskin ja sitä purkautui sitten niinku sitä kautta pois. Kyllä, kyllä. No miten sun elämä jatkuu siitä lapsuuden kokemuksista? No mä vietin oikeastaan koko nuoruuteni siellä helluntai-seurakunnan parissa. Ja mä koko ajan sielläkin koin, mulla on tosi vahva usko ollut niin kuin Jumalaan ja johonkin näkymättömään maailmaan koko elämän ajan. Mutta siellä mä koin, että tämä ei voi olla kaikki tässä, mitä sanotaan mulle. Ja siellä oli aika vahva semmoinen pelon kautta lähestyminen asioihin. Ja mä ajattelin aina, että tämä ei voi olla totta, koska Jumala on rakkaus. Ja Raamatuskin puhutaan sitä, että Jumala on niin kuin rakkaus. Ja mä jo silloin sitä kyseenalaistin, mutta sitten se vähän niin kuin jäi taka-alalle. Ja sitten se elämä meni sitten eteenpäin ja lähdin opiskelemaan ja tapasin silloin lukioaikana mun ensimmäisen puolison ja mentiin naimisiin ja sitten se elämä lähti meneen niin kuin sitä rataa. Mutta mulla oli koko ajan kuitenkin semmoinen olo, että jotain puuttuu mun elämästä, vaikka mulla oli kaikkea ulkoisesti. Kaikki oli hyvin ja ei ollut mitään syytä. Ja mun isä oli mulle tosi läheinen ja hän kuoli, kun mä olin 20. Ja mä ajattelin silloin, että tästä mä en toivu ikinä, että hän oli itse asiassa mun sielun perheenjäsen ja niin kuin tuki. Meillä oli tosi samanlainen energia ja hän on nyt edelleenkin mun auttaja, mutta silloin siitä ehkä mulle tuli semmoinen, että mä vähän menetin uskoni kaikkeen tietyllä lailla henkisyyteen ja laitoin ne aika pitkälti taka-alalle, enkä halunnut olla missään tekemisissä. Sitten tuli vahvasti tällainen niin kuin uraan ja kaikkeen materiaan ohjautuminen ja se vei. Aloit viettää niin sanottua normaalia elämää. Niin, näin voisi sanoa, joo. Paljon ehdin tekemään kaikkea ja näkemään. Ja nyt jälkikäteen ymmärrän, että nämä olivat tosi tarpeellisia kaikki kokemukset. Myös se uskonnollisen yhteisön kokemus, koska se pisti taas niin kuin asioita ajattelemaan paljon syvemmin ja niin kuin näkemään elämän eri puolia ja myös ihmisyyden eri puolia tosi vahvasti.
sä totesit silloin, että pelolla johtaminen ei ole hyvä asia. Joo, kyllä se aika hyvin sieltä tuli läpi ja totesin, että ei ole ainakaan mua varten. No, kun sulla on tullut mieleen myöhemmin, että nyt taas yritetään pelolla johtaa. Joo, ja itse asiassa mä huomasin sen myös oikeastaan jo silloin, kun työelämään sit meni vahvemmin, niin se pelolla johtaminen on ollut aika vahvasti läsnä myös siellä. Mä olin pitkään ensin tuolla lentomaailmassa, mutta sen jälkeen, kun siirryin terveydenhuollon pariin, niin siellä varsinkin jotenkin se tuli vahvasti esiin, että siellä ei saisi kyseenalaistaa mitään ja pitäisi mennä niin kuin, että tee sokeasti mitä sanotaan, koska joku viisaampi on näin käskenyt. Ja monesti sitten taas itse myös huomasi, kun mä olin päivystyksessä töissä pitkään ja siellä nyt tuli paljon sellaisia ihmisiä, kenestä mä huomasin, että he tarvitsisivat enemmän ehkä muuta kuin fyysistä apua, yeah. Mutta ei ollut antaa sitä siellä, mikä oli tosi harmillista. Ja mulle jostain syystä aina ohjautui myös kuolevat potilaat siellä päivystyksessä aika useasti. Mä olin vähän semmoinen kuolevi siirtäjä no, rajan taakse. He varmaan vaistostuivat. Niin. Joo, ja mulla oli semmoinen, että vaikka mulla olisi ollut kuin kiire, niin mä en halunnut jättää heitä ikinä yksin siihen siirtymävaiheeseen. Niin kuin alitajuisesti en mä silloin ajatellut niitä juttuja, mutta... Sä mainitsit tuossa hieman aikaisemmin sielun perheestä. Kerrotko katsojille, mikä on sielun perhe? No, mulle sielun perhe tarkoittaa sitä, että mä ajattelen niin, että sielut syntyy tämmöisinä pienempinä ryppäinä ja he niin kuin värähtelee tavallaan sillä samalla taajuudella. Eli on se sama niin kuin sielun matka vähän myöskin, että eri elämistä toisiin mennään yhtä matkaa ja autetaan toisia. Ja on niin kuin sellainen henkilö, joka ymmärtää mua niin kuin ihan loppuun asti, että mun ei tarvitse niin kuin selittää kellekään, että kuka mä oon ja mistä mä niin kuin tuun ja miksi mä ajattelen tietyllä lailla. Mikä silloin värähtelee? Energia värähtelee. Me ollaan kaikki energiaa, ihan kaikki, vaikka me ollaan nyt tässä kiinteessä muodossa tässä hetkessä, mutta me käytännössä silmä näkee tämän kiinteän muodon, mutta me ollaan kuitenkin sitä värähtelevää energiaa ja jokainen meistä värähtelee omalla ainutlaatuisella taajuudella. Onko se sielun energiaa? Mä ajattelen, että se on ikuista energiaa, joka ilmenee tässä elämässä mun sielu tässä olomuodossa ja nyt tässä elämässä Minna-Maariana. Mutta silloin kun sielu syntyy, niin saako se sen energiansa ja se ei muutu sitten koko sielun elämän aikana? Näin mä ajattelen. Mä jotenkin ajattelen sitä, että on niin kuin, no voi puhua Jumalasta tai universumista tai alkulähteestä, mutta mulle ehkä luontaisin on Jumala ja mä ajattelen, että jos nyt vertaa tähän meidän fyysiseen olomuotoon, niin tämä koko meidän ihmisruumis olisi niin kuin Jumala ja sitten solut on näitä meidän yksilötason yksittäisiä elämiä, jotka sitten kuolee ja syntyy uudestaan. Solutkin kiertää koko ajan elimistössä. No kyllä, ei meillä ole yhtä alkuperäistä enää jäljellä. Niin. Niin mä jotenkin ehkä ajattelen sitä kautta, että tämä on yeah. Mä olen sitä samaa Jumalan energiaa, mutta niin kuin tässä yksilömuodossa kokemassa tätä elämää tässä hetkessä. No mitä sulle tapahtui, että tämä ura-ajattelu meni hieman sivuun? No joo, mä olin siis pitkään jo ollut tosissaan semmoisessa eksistentiaalisessa kriisissä, että mä ajattelin, että mikä mun elämän tarkoitus on. Ja se oikeastaan, se pysähys tuli siinä muodossa, että mulla on aikanaan leikattu 2000-luvun alussa silmät laaserilla. Mulla on ollut hajataittoa ja kaukonäkö huonoja ja siitä ei mitään sen ihmeempää silloin tullut, mutta sitten vuonna 2016 mulla alkoi näkökenttään tulla sellaisia vähän niin kuin savuhaituvia tänne reunoille. Ja sitä lähdettiin sitten yksityisellä tutkimaan ja sitten sain postissa kirjeen, jossa se yksityinen lääkäri sitten laittoi mulle, että hän epäilee, että mulla on joko tällainen niin kuin vaskulaarinen, demyeloiva tai muu vähän niin kuin pahanlaatuinen neurologinen sairaus. Mitähän nuo on suomeksi sanottu? Eli verisuonipohjainen tai sitten tämmöinen niin kuin aivoja rappeuttava sairaus. Yeah. Ja käytännössä mitä nyt tämä oman taustani takia heti ymmärsin, että hän epäili, että mulla olisi MS-tauti. Yeah. Ja se toki pysäytti aika lailla ja se oli vielä sattumoisin, kun mikään ei ole sattumaa, niin tämä tapahtui just ennen pääsiäistä. Eli mä sain juuri ennen pääsiäistä sen kirjeen kotiin ja sitten siinä oli pitkät pyhät, että mikään asia ei edennyt tietenkään. Ja et sulla oli todella pitkä perjantai. Kyllä oli ja se pysäytti ja jotenkin se oikeastaan romahdutti koko mun maailman. Mulle tuli ihan valtava kuolemanpelko. Se oli ollut siellä taustalla aikaisemminkin, mutta se niin kuin konkretisoitu siinä hetkessä ja mä niin kuin menetin oikeastaan kaiken toivon, vaikka kyllä mä järjellä tajusin, että eihän mitään ole vielä niin kuin varmaa, että ei ole diagnoosia tullut ja pitäisi enemmän ottaa tutkimuksia ja muuta. Ja sitten mulle laitettiin lähete silmäklinikalle Helsinkiin. Mutta se oli todella pitkä pääsiäinen. No mitä siellä silmäklinikalla todettiin?
No siellä todettiin, että ne on ihan vaan tähän kuuluvia tavallaan, tähän silmäleikkaukseen kuuluvia, niin kuin ajan myötä tulevia tällaisia proteiiniläkkejä, tai miksi niitä nyt voisi kuvailla, että vaarattomia siis ja harmittomia, mutta se pisti mun elämän niin uusille urille, että siitä oikeastaan lähti semmoinen prosessi käyntiin, että kaikki on muuttunut sen jälkeen, ihan kaikki. No voiko sanoa, että sä oot kiitollinen siitä kokemuksesta? Kyllä, ehdottomasti, vaikkei se siinä hetkessä kyllä siltä tuntunut, mutta nyt jälkikäteen. Kyllä, se oli sellainen lähtölaukaus kaikelle muutokselle ja niin kuin arvojen muuttumiselle omassa elämässä. No mitkä kaikki muuttuu, vai onko helpompi sanoa, että mikä ei muuttunut? No kaikki muuttuu. Puoliso on vaihtunut ja työpaikat on vaihtunut ja kaikki katsantokanta elämään. Se kuoleman pelko on hävinnyt ja henkisyys on tullut, se on aina ollut osa mun arkea, mutta nyt erityisesti se on niin kuin, sit ei pysty erottaa oikeastaan. Ja se oma elämän tehtävä on kyllä kirkastunut myöskin, mikä on ollut ehkä se kaikista hienoin asia. No haluatko kertoa katsojille, mitä varten sä oot tällä kertaa syntynyt maapallolla? No tällä kertaa olen halunnut tulla auttamaan maapalloa, eli mun tehtävä on tulla puhumaan uskontojen rajattomuudesta ja sen takia mä oon tarvinnut tämän uskonnollisen yhteisen kokemuksen sieltä lapsuudesta, mutta myös niin kun sit nähdä paljon muutakin, että olen nähnyt paljon erilaista eri ihmiskohtaloita myöskin työn kautta ja niin kuin tavannut tosi paljon erilaisia ihmisiä, mutta ehkä se ymmärrys siitä, että me ollaan kaikki oikeasti yhtä ja me voidaan ajatella asioista eri tavalla, elää erilaista elämää, mutta silti me pystytään olemaan niin kuin yhdessä ja niin kuin luomaan sitä uutta maailmaa. Et ehkä se on se suurin oppi ollut, että oikeasti ymmärtää olevansa yhtä kaiken kanssa. Tarkoittaako se, että sä oot tullut opettaa meitä, että erillisyydestä pääsee ykseyteen? Mä en tiedä, ehkä en opettamaan, mutta auttamaan muistamaan. No joo. Mm. Se on varmaan hyvä nimenomaan, että auttaa muistamaan. Mm. No miten tämä henkimaailma sulle ilmaantuu ja ilmentyy? No joo, tämäkin on sitten hauska sitten, kun uskalti lähteä tälle henkisyyden polulle vähän eri niin kuin tasolla kuin aikaisemmin, niin on auennut, mä sanoisin, tai ei, se on aina ollut, mutta tavallaan on pystynyt ruveta hyödyntämään kanavoinnin taitoa, eli auttamaan ihmisiä menee sillä omalla polulla eteenpäin ja auttaa heitä ottaa oma voima käyttöön. Jotenkin mä uskon niin kauan, kun me otetaan ulkopuolelta vastaan sitä tietoa ja ohjausta toisilta ihmisiltä tai yhteiskunnalta, niin silloin me ei päästä kauheasti eteenpäin, koska me luovutetaan tietyllä lailla se oma voima pois, mutta niin sitten kun me aletaan sisäsyntyisesti kokea asioita ja sydämen kautta lähestymään ja kuuntelee sitä, mitä se meidän sielu meille puhuu, niin silloin me päästään oikeasti niin kuin rakentaa sitä ykseyttä ja semmoista niin kuin uudenlaista yhteisöllisyyttä, missä oikeasti halutaan toisille hyvää ja halutaan auttaa toisia. Sä sanoit toisen henkisen sivistyssana, eli kanavointi. Mitä Minna-Maria tarkoittaa kanavointi? No kanavoinnissa mä annan itseni tai tämän mun tämänhetkisen ruumiin ja tietoisuuteni ton valomaailman käyttöön. Eli mä saan, mun kautta tulee tietoa, vaikka nyt sulle, jos sä olisit mun kanavoinnissa, mikä on sulle tähän hetkeen parasta. Sieltä ei tule ikinä mitään negatiivista, mä pyydän aina näin. Ja pyydän aina, että siinä on myös mahdollisimman vähän mitään mun ekosta lähtöisin olevaa, eli tätä mun mielen tuotettavaa, että se olisi mahdollisimman puhasta. Se kanavointi tapahtuu myös jokaisen omien luovien kykyjen mukaan. Se voi olla tanssia, se voi olla laulun sanojen tuottamista tai melodian tuottamista tai maalaustaidetta, just kirjoittamista, musiikin tekemistä, elokuvan tekemistä. Se on, siis se on ihan rajaton määrä ja tässä, tämän takia me puhun sitä potentiaalista, mitä me ei käytetä. Yeah. Koska... No Antti Tuuri sanoi, että siltä kysyttiin, että mistä älyinen idea tulee, sanoit, että on olemassa ideoiden maailma, johon jokainen voi kytkeytyä. Kyllä, kun ei anna vaan mielen liikaa vaikuttaa niin siihen. No missä vaiheessa huomasit, että se ei ole mielikuvitusta, vaan että se on ihan paikkansa pitävää tietoa? Joo, mä kävin semmoisen energiahoitajakoulun ja siellä harjoiteltiin kanavointia. Alettiin vaan kokeilemaan ja se lähti siitä sitten liikkeelle. Ja sitten olen vaan tehnyt sitä ja alkuun toki oli, että tämä on varmaan mun mielen tuotetta, mutta sitten kun ne alkoi pitää paikkansa ja ihmiset sanoivat, että ne oikeasti on tapahtunut tai että ne on pitänyt niin kuin menneeseen paikkaansa, niin sitten mä ajattelin, että no ehkä tässä sit ei olekaan sitä mun, että siinä täytyy tietyllä lailla voittaa se mielen pelon tuote, joka yrittää sanoa, että tämä on susta ja niin kuin rajoittaa sitä, koska me ollaan kuitenkin, meillä on ihan valtava potentiaali, mitä me ei käytetä.
varsinkin se näkymättömän maailman, mikä on kuitenkin tässä koko ajan meidän ympärillä. No mitä sä sanoisit niille katsojille, jotka epäilee, että se taitaa olla kaikki huuhaata ja hörhöjen puhetta? No mä sanoisin, että kannattaa rohkeasti ja avoimen mielin kokeilla, ettei niin kuin rajoita sitä tietyllä lailla, koska sit jää aika paljosta paitsi. Se voi tuntua aluksi vähän erikoiselta, mutta et jos siihen suhtautuu avoimin mielin ja on niin kuin silleen vastaanottavainen, niin voi yllättyä positiivisesti. Me tuossa alussa juteltiin, että miten johdatus saattaa johtaa meidän elämään, niin sä oot minun kanssa ja avopuolisossa Janne Laakson kanssa mukana tässä Tietoisuus ry:ssä, niin sen perustumisessa tapahtui jotain ihmeellistä, jota mä en vieläkään ymmärrä. Joo, se oli kyllä mielenkiintoinen tapaus. Eli meillä Janne ei pysty samalla lailla kanavoimaan kuin minä, mutta hän saa taas eri tavalla asioita, että hän saa niinku selvä tietona. Mutta sitten Jannella on ollut tämmöinen auttaja kuin Aino aikaisemmin työasioissa ja kaikissa näissä henkisyysasioissa, ja hän jäi jostain syystä syrjään, ja sitten mä näin tällaisen, että hänen uusi auttaja ilmestyi tämmöinen atsteekkipäällikkö. Ja sitten me oltiin vähän ihmeessä, että no mikäs tämä nyt on, ja hän ei sen ihmeemmin sitä sitten vielä avannut meille, mutta sitten kun oli tarkoitus perustaa tämä Tietoisuus ry ja 3 perustajajäsentä tarvitaan, ja sitten kysyttiin, että, tai Janne kysyi, että mistä se tulee se kolmas perustajajäsen, että varmasti olisi sitten oikea, ja sitten tämä atsteekkipäällikkö sanoi Jannelle, että on ihan rauhassa, että viikonlopun aikana tai viimeistään maanantaina se kolmas jäsen kyllä sitten ilmaantuu. No sunnuntai tuli ja Janne oli vähän silleen, että no ei tullut, että nyt taisi mennä vähän vikaa. Ja sitten sieltä vaan sanottiin, että ei kun oota, maanantai on vielä aikaa, että nyt ihan rauhassa vaan, että oottelet vaan. Ja maanantaina sitten sinä otit Janneen yhteyttä ihan muissa asioissa ja kukaan muu ei ottanut, eli se oli aika selvä. Ja tapasitte Jannen kanssa ja Janne kertoi sulle tätä yhdistyksen tarinaa ja sitten ei kertonut tästä atsteekkipäälliköstä kylläkään, mutta sitten sä itse heti alkuun ei kertonut, mutta sitten kertoi, että tämmöinen on ilmestynyt ja sitten sinä kerroit, että sun yksi mennyt elämä on atsteekkipäällikkönä ja sitten Janne oli siinä vaiheessa ja se, että no niin, tässä on nyt joku yhteys ja sitten hän tuli kotiin ja sitten kysyttiin vielä, että oletko sinä se menneen elämän atsteekkipäällikkö ja sieltä tuli nyökkäys, että kyllä, eli tässä sekoittuu nämä eri elämät nyt, eli mikään elämä ei tavallaan tapahdu menneessä tai tulevassa, vaan ne kaikki tapahtuu tässä päällekkäin ja sen takia se on mahdollista. Tarkoittaako se, että mä elin tai tämä sielu eli kahta eri aikalinjaa? Tai elät koko ajan. Kyllä, eli se sun atsteekkipäällikkö antaa tähän hetkeen neuvoja tähän meidän Tietoisuus ry:hyn myöskin. Eli tämä kertoo niin kuin ehkä siitä, että tuo henkimaailma oikeasti on todellinen ja he haluavat auttaa ja ohjata myöskin. Ja silloin kun on meidän sielun suunnitelmaan kirjoitettu jotkut asiat, niin silloin ne niin kuin autetaan tuolta valomaailmasta käsin myös tapahtumaan. Toki siinä tarvitaan tekoja myös meidän puolelta ja niin kuin oikeasti, että halutaan viedä niitä asioita eteenpäin, mutta niitä asioita myös mahdollistetaan ihan eri tavalla. Miten sen selittää sellaiselle ihmiselle, joka ei ymmärrä, että on menneitä elämiä, nykyisiä elämiä ja tulevia elämiä? Että miten se aika liikkuu tai on liikkumatta? Niin, no, tämä on hyvä kysymys. Tämä on vähän, miten eri ihmiset tämän ymmärtää ja kokee. Mä jotenkin ajattelen, että aikaa ei ole olemassa, vaan ne oikeasti kaikki tapahtuu tässä ja nyt. Ja ehkä helpoin visuaalinen mielikuva tälle on se, että kun on semmoisia mihin laitetaan vaikka laskuja. Joo. Että siinä on niitä laskuja, joka ikinen tämmöinen kuitti tai lasku on niinku yksi elämä ja ne on niinku päällekkäin koko ajan. Eli ne tapahtuu samaan aikaan, mutta ne on eri niinku kerroksia tavallaan, missä sitten ne elämät eletään. Ja sen takia mä mietin, että kun déjà vu-ilmiökin on, niinku, että sitä eletään sitä samaa kokemusta ehkä eri näkökulmasta jossakin toisessa elämässä ja sen takia se tuntuu tutulta. Eli ne on eri aikalinjoja ja ne on päällekkäin, mutta ne ei mene sekaisin. Mutta niihin on mahdollista käydä niinku vierailemassa niissä tai kytkeytyä niihin. Joo. Siinä vaiheessa, kun pystyy niinku tämän tietoisen mielen pistämään vähän syrjään, niin silloin aukeaa ihan erilainen maailma. Joo. No mulla on sellaisia kokemuksia, että kun mä oon jonkun ihmisen kanssa keskustellut vaikka Facebookissa, niin tuntuu, että käydään jonkun ihan toisen elämän keskustelua. Joo, juuri näin. Ja esimerkiksi tälle toiselle henkilölle on sanottu, että sulla saattaa putkahtaa niitä entisiä elämiä mieleen. Niin.
Kyllä. Että jos ei tietäisi, että semmoinen mahdollista, niin sitä luulisi, että hulluksiko tässä on tullut. Joo, kyllä se monesti itsekin välillä alkuun miettii, että nyt ei varmaan ole ihan kaikki kotona, mutta sitten ne itse asiassa selittää aika hyvin niin kuin tätäkin elämää, ne menneet elämät, koska monet pelot tulee menneistä elämistä. Mulla on esimerkiksi ihan hirveä niin kuin hukkumisen pelko. Mä pelkään ihan hirveästi. No sä oot jossain hukkunut. Niin, että mä pelkään merta, mutta järviä mä en pelkää. Joo. Ja se on niin kuin aika hauska. Ne olitko sä Titanicilla mukana? En ole Titanicilla, mä oon hukkunut jossakin muussa elämässä. Kyllä, niin kuin, kyllä. Mutta tosi vahva niin kuin tunne tulee sieltä. No onko nämä erilaiset pelot, niin seurausta siitä, että jos edellisessä elämässä on kuollut just siihen asiaan, että tipahtanut korkealta tai hukkunut tai käärme on purassut tai... No näin mä ajattelen, että ne nousee sieltä ja ne nostetaan niin kuin ehkä näissä tietyissä elämissä sit pintaan, että on tarkoitus päästä niistä myös yli, että ne on tarkoitus käsitellä. No mikä on oikea tapa käsitellä näitä? Se on varmaan jokaiselle vähän omanlainen. Mulle itselle se on ollut, että mä oon kohdannut niitä pelkoja ja niin kuin istunut niiden kanssa ja käynyt niitä läpi, niitä syitä, miksi ne on tullut. Ja sitten ne on niin kuin lähtenyt haalistumaan tavallaan pikkuhiljaa ja ne ei ole enää niin pelottavia. Et kun ne uskaltaa kohdata, niin silloin ne niin kuin menettää sen voimansa. Mutta sitten jos niitä työntää koko ajan syrjään, niin silloin siinä kyllä käy niin, että ne vahvistuu. Ja ne alkaa hallita elämää aika paljon. No mitä muita hyviä neuvoja sulla on tämän ohjelman tuleville katsojille? No mä suosittelen, että kannattaa hiljentyä ja niin kuin kuunnella, mitä se sisin sanoo, koska kaikilla ihmisillä on se sama mahdollisuus saada sitä tietoa itselleen ja tavallaan se kaikki tieto on meissä itsessä jo valmiina, että sitä ei tule kyllä ulkopuolelta mistään. Ja silloin kun saa sen sisäisen maailman tasapainoon, niin silloin tulee rauha elämään ja silloin kaikki niin kuin, ne mahdollisuudet myös aukeaa ihan uudella tavalla meidän elämässä. Pelot rajoittaa tosi paljon meidän tekemistä. Mä huomaan itsekin, että edelleenkin on pelkoja ja niin kuin niiden kanssa täytyy työskennellä, mutta on myös ehkä alkanut hieman ymmärtää sitä, että mikä mieletön niin kuin potentiaali meidän mielellä on myös niin kuin luoda uutta. Se onkin jännä sanaleikki, että mieli on mieletön. Niin. Eli tavallaan, että se ei ole kiinni mielessä. Kyllä. Tuli vielä mieleen semmoinen asia, että oletko sä joskus kysynyt, että mitä tälle yhdistykselle tapahtuu? Mulla on tullut siitä sellaisia välähyksenomaisia kuvia, miksi tämä yhdistys on niinku perustettu ja mikä tämän tulevaisuus on. Ja se on mun osalta, se liittyy vahvasti siihen, että ihmiset ottaa vastuu omasta hyvinvoinnistaan ja elämästään. Ja niinku se oman voiman löytäminen ja oman totuuden puhuminen, niin mun osalta se liittyy vahvasti siihen. Myös se, että mun tehtävä on tuoda, että tämä henkinen puoli tässä elämässä on ihan arkipäivää, siinä ei ole mitään mystistä. Tässä tehdään monesti turhan niin kuin semmoista mystistä ja jotenkin semmoista ehkä vähän pelottavaakin tai sellaista, että kaikille ei olisi pääsyä siihen, mutta se ei ole totta. Se on läsnä meidän jokaisen arkipäivässä ihan joka hetki ja sitä mä haluan tuoda. Haluaako jotkut ihmiset olla guruja? Haluaa. Ja se sekoittaa sitten pakkaa. Niin, se liittyy vahvasti meidän egoon ja ego kuuluu toki elämään ja se kuuluu myös sen sielun siihen vaiheeseen, mutta tavallaan se mulla itselläni on ehkä halu siinä, että ihmiset pääsisivät niinku tiedon äärelle ja tavallaan itse ottaa sitä, että se asioista myös selvää. Ja sen takia tämä yhdistys on niinku voittoa tavoittelematon, että kaikilla olisi mahdollisuus lähtökohdista riippumatta olla mukana tässä toiminnassa ja saada niin kuin päästä eteenpäin omassa siinä matkallaan. Sanoit tuossa välillä, että meidän pitäisi jokaisen ottaa vastuu omasta hyvinvoinnista ja terveydestään, niin mitä kaikkea se pitää sisällään ja miten se onnistuu? No se pitää sisällään ihan kaiken. Kokonaisvaltainen hyvinvointi pitää sisällään niin monta eri osa-aluetta. Siihen kuuluu tietysti ruoka ja liikunta, mutta siihen kuuluu myös ihan kaikki meidän elämän. Siihen kuuluu työ, ihmissuhteet, ilo, luovuus, talouspuoli meidän elämästä. Nämä mikään ei ole erillisiä toisistaan. Siihen kuuluu henkisyys, siihen kuuluu koulutus ja ihan kaikki. Sen takia mä sanoin, että henkisyys on osa meidän arkea ja nämä kaikki on niin kuin, nämä kaikki liittyy toisiinsa. Että mikään ei ole erillistä, vaan kaikki on yhtä. No miten ihminen voi ottaa näistä kaikista vastuun, eikä ulkoista sitä muille? Se on hyvä kysymys. Se ei tapahdu tietenkään yhdessä yössä.
se on oikeastaan sitä, että alkaa arvostaa itseensä niin paljon, että tekee sellaisia valintoja, jotka vaikuttaa siihen omaan hyvinvointiin parantavasti ja omaa hyvää oloa. Ja ne voi olla tosi pieniä. Ne voi olla vaikka, että päättää tänään kävellä töihin, joka vaikuttaa automaattisesti sitten myös meidän mielenvointiin ja niin kuin siihen sisäisen maailman vointiin, mutta myös siihen fyysiseen olemukseen. Mutta ehkä se just, että miten puhuu myös itselle. Puhuuko itselle nätisti vai puhuuko rumasti? Sillä on tosi iso vaikutus. Tai onko uhri vai sankari? Niin. Ja miten näkee ne omat niin kuin mahdollisuudet? Se on paljon sellaista, mistä joutuu niin kuin omia ajatusmalleja ja toimintamalleja purkamaan, mitä on opetettu lapsesta asti ja mitä yhteiskunta on meille antanut niin kuin malliksi. Että tavallaan se, just se oman voiman käyttöönotto. Itsellä on ne kaikki avaimet siihen omaan hyvinvointiin ja onnellisuuteen. No se kokonaisvaltainen se, että ajattelee asioita kehon, mielen ja sielun näkökulmasta. Kyllä, just näin. Ja ne ei ole toisistaan mikään osa-alue erillinen, että jos ajattelee, että keskittyy liikaa siihen kehoon, niin silloin automaattisesti balanssi ei ole kohillaan. Ja silloin ruvetaan rakentaa kehoa. Niin, just näin. Ja sitten voi tulla tietynlaisia ongelmia, että nämä kaikki pitäisi olla niin kuin tasapainossa meidän elämässä. No mikä on se viesti, Minna-Maria, mikä sä haluat sanoa tämän ohjelman tuleville katsojille? Jaa, mitä olisi niin paljon sanottavaa, mutta ehkä just se, että luottakaa siihen sisäiseen ääneen, mikä teille antaa niitä ohjeita, vaikka hennosti kuiskaa. Se yleensä on se oikea ja se ensimmäisenä tulee sieltä, mutta sitten mieli hyökkää niin nopeasti kiinni ja sanoo, että ei toi ole mahdollista. Mutta että luottaa siihen omaan sisäiseen viisauteen. Onko se sama asia vai eri asia kuin oma tunto? Aikaisemmin puhuttiin aina omasta tunnosta. Mä näkisin, että se on ehkä hieman erilainen asia. Omatunto on ehkä tietyllä lailla jotenkin kapeammalle alueelle rajautuva mun mielestä, mutta sitten sielun tämä sisäinen viisaus käsittää ihan kaiken, oikeastaan kaikkeuden. Onko se sydän, jota pitää kuunnella? Sydämestä lähtien kannattaa niin kuin toimia kaikessa. Yksi hyvä ohje, että kysyy, että mitä rakkaus tekisi ihan joka tilanteessa. Eli sydän on rakkauden ääni. Näin voisi ajatella. No näihin kauniisiin sanoihin me voidaan lopettaa. Kiitos. Kiitos.